Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuolta Ruotsista tulee kulukummia. Nimittäin siellä on työnantajat ja työntekijät ihan yksituumaisia siinä, että he haluavat puolustaa Ruotsin mallia, jota Suomen AY-liike ei tunnu hyväksyvän ollenkaan. Ja he perustelevat sen 80-luvun kokemuksilla. Oli samanlainen malli kuin Suomessa. Eli työnantajat ja työntekijät olivat koko ajan vastakkain ja liitot kilpailivat, kuka saa isoimman palkankorotuksen aikaan, ja se johti inflaatioon ja se inflaatio söi ne palkankorotukset ja se oli semmoinen loputon syöksykierre ja teollisuus voi huonosti ja työpaikkoja menetettiin ja kaikkea sellaista. Niin silloin sitten nämä olivat seuraavat fiksuja nämä työntekijät ja työnantajat, että he loivat tämmöisen yhteistyömallin, ettei vaan käydä vaikka kerran vuodessa, tai anteeksi, mikä se sopimus on, kahden vuoden sopimus, että käydä vaan jotakin tämmöistä, joku sopimusneuvottelu, ja siinäkin astellaan työehdoista ja yrittää työntekijät saada mahdollisimman hyvät, korkean palkankorotuksen ja hyvät työsuhteet, ja työnantaja yrittää sitten saada, että yrityskin vielä pysyisi pystyssä ja olisi kilpailukykyä. Ja tähän Ruotsin malliin kuuluu se, mitä Suomessa nyt vastustetaan henkeen ja vereen, sitä enemmän mitä vasemmalla on. Ja se on se, että nämä vientialat määrittää sen palkan korotus niin kuin suuruuden. Eli toisin sanoen lähdetään niin kuin vienti etusijalla, koska se tekee talouden kannalta, se on tärkeä asia. Sieltä tulee valuuttaa, sieltä tulee työpaikkoja, sieltä tulee tulevaisuus. Eli toisin sanoen se on toiminut hyvin Ruotsissa, koko tämä homma. Eli siellä työntekijät ja työnantajat ovat olleet ihan koko ajan vuorovaikutuksessa, ja näin on lakot vältytty ja työpaikkoja on pelastettu ja homma on ollut ihan sovussa. Mutta se tietysti helpottaa, että Ruotsissa on vain sosiaalidemokraatti, eli kun on kommunisteja juurikaan ollut, eikä siinä ole ollut tämmöistä Venäjän ja kommunismin vaikutusta niin kuin Suomessa. Ja nyt sitten Suomessa sanotaan nämä naisvaltaiset matalapalkka-alat mielestään, siis nythän on totta, että kaikki naisvaltaiset alat ei ole enää matalapalkka-aloja ja näin, mutta ei mennä nyt siihen sen enempää, mutta joka tapauksessa nämä naisvaltaiset alat haluavat mahdollisimman korkeat palkat ja yleensä siis erityisesti valtio ja kuntien kohdalla he haluavat, että palkat nousee, eli siis verojen kasvaa ja valtion talous joutuu ihan huonompaan jamaan. Eihän siinä, kun se on semmoinen vastakohtais, ollaan vihamielisiä. Työntekijät, työnantajat, kun Ruotsissa työnantajat ja työntekijät toimii yhdessä, yhteisen päämäärän eteen. Jos tämmöinen Suomessakin saatas, niin se olisi iso juttu. Ja sen takia mä oon ollut negatiivinen tätä AY-liikettä vastaan sen nykymuodossa, jossa se pitää yllä tällaista viha-asetelmaa. Ja se on näkynyt tuolla jossakin kommenteissa minunkin sivulla ja niin edespäin. Kysymys on siis yhteistyöstä sen saamiseksi, että Suomi voisi hyvin ja vaurastuisi ja olisi työpaikkoja ja voidaan palkkoja maksaa. Ja olisi tämmöisiä joustoja ja muita. No Ruotsissa tämä on ratkaistu sillä tavalla, jos on ollut tämmöisiä matalapalkka-aloja kohtuuttoman, siis jotakin epäkohtia tai naisten palkkauksia tai jotain muuta. Se on hoidettu sillä tavalla, että on tehty sitten näihin liittyen tämmöisiä erillissopimuksia tavallaan, tai ei ole tehty sopimuksia ollenkaan palkankorotuksen määrästä, vaan on annettu niiden palkkojen vähän liukua tilanteen mukaan. Jos on ollut sairaanhoitajista pulaa, niin annetaan sen sairaanhoitajien palkkojen nousta
kilpailun markkinoiden pelisääntöjen mukaan, eikä tehdä sitten sairaanhoitajille mitään erillistä työehtosopimusta, mutta ei kuitenkaan sairaanhoitajat mene lakkoon, vaan annetaan sen tilanteen luonnostaan ratkaista niin, että heidän palkkansa sitten kohoavat. Mutta tilanne on sitten siinä mielessä mielenkiintoinen, että tämä vastustus tosiaan Suomessa, niin se perustuu siihen, että Suomessa on vanhastaan tämmöinen herraviha, ja vaikka ne herrat oli sitten jo ajat sitten muuttuneet osat vasemmistolaisiksikin, niin millään ei tunnu olevan väliä. Ja ennen kaikkea ei tunnu olevan väliä Suomen hyvinvoinnilla ja sillä, että meillä olisi työpaikkoja ja töitä. Että Suomen kansa saisi työllistettyä ja että kaikki tehtäisiin sen eteen, että mahdollisimman moni suomalainen saisi työpaikan. Niin on se kumma, että ammattiyhdistysliike nyt vastustaa ikään kuin poliittisin syin sitä, ettei sitä saisi ikään kuin muuttaa tätä kuviota, että esimerkiksi, että on kannattavampaa olla kotona kuin olla töissä. Niin, sanohan sen järkikin. Ruotsissa se on jo ajat sitten hoidettu, että näin ei ole, ja sen takia siellä on korkeampi työllisyysaste kuin meillä. Mutta tietysti se hämää tätä työllisyysastetta, kun meillä on niin paljon ihmisiä siirtynyt eläkkeelle, niin sen takia on sitten tullut paljon uusia työpaikkoja. Ja tätä tämä edellinen vasemmistohallitus yritti kanssa sitten niin kuin omaksi ansiokseen sitä, että ihmiset siirtyy eläkkeelle ja vapautuu työpaikkoja ja työllisyys sitä kautta paranee, niin eihän se ollut sen hallituksen ansiota mitenkään. Mutta joka tapauksessa niin nämä ovat vakavia kysymyksiä. Onko Suomessa kypsyyttä ottaa työmarkkinamallia esimerkiksi Ruotsista? Sosdem meillä pitäisi olla, kun se on sosdemit ollut luomassa sitä. Siis se on ollut yhteistyötä ja nimenomaan työntekijät ovat kokeneet sen tärkeäksi, että otetaan ne, kun he huomasivat sen, että palkankorotukset tuli villiksi ja pelkäksi taisteluksi, inflaatio söi ne palkankorotukset ja teollisuus kärsi ja nimenomaan vientiteollisuus. Ajatelkaapa, jos tässä tehtäisiin suunnanmuutos, jonka tämä hallitus pyrkii. Ja tätä nyt jo aika paljon mediassakin on jo yritetty vähän selventää tätä, että tästähän tässä olisi kysymys. Mutta löytyykö Suomesta kypsyyttä, niin sitä mä kuulutan, että tämä nykyinen ammattiyhdistystoiminta on niin politisoitunut ja poliittisia lakkojakin nyt harrastetaan, niin se osoittaa, että ne vähät välittää työpaikkojen säilyttämisestä, palkkatason säilyttämistä mistään. Ei ole mitään väliä, kunhan saa vaan yrittää kaataa niin sanotun oikeistohallituksen. Kyllä meillä olisi varmaan Ruotsissa tässäkin aika paljon oppimista. Ja muualla, missä vastaavia systeemejä on kehitetty. Yhdysvalloissahan tämä on pienyrityksissä ihan joka päivästä elämää, että siellä ihmisistä huolehditaan ilman mitään tällaisia työehtosopimuksia ja neuvotteluja. Eli jos yritys pärjää paremmin, niin se maksaa automaattisesti korotettua palkkaa ihmisille, jos he saavat hyvän tuloksen aikaa. Ja tässäpä meillä on miettimistä. Kaikkea hyvää teille ja mietitään. Ja tämän kanavan voitte tilata. Kiitos. Niin mietitään yhdessä. Hei hei.